Okei, mitkä on sulla fiilikset? Ihan mahtavaa. Lähdetään vallottaa vuori. 2. 2. Lähdetään tuolta. Vaelletaan tonne asti. Mehän mennään tukku 30 kilsaa vähän päälle. Pyritään siihen, että päästään autiotuvalle. Niin jos toi meidän telttasysteemi ei toimi, niin sitten meillä on plan B. Ei tarvi nukkua kuitenkaan taivasalla ja ötököiden armoilla. Noniin, ensimmäinen eläinhavainto saatu. Ensimmäinen tämmönen isompi rupeama takana. Aikaakaan ei mennyt siihen kuin 45 minuuttia. Ei paha. Ei paha. Jes. Fiilikset on hyvät. Missä se tuntuu? Eikä vain siksi, että ne on helppo kävellä. Onko ne on sellaiset mukavan tuntuisia. Vähän pehmeä ja... Siinä on kuollut pupu. Mennyt josta päälle. Vahingossa. Hyi. Tää on tätä niinku villiä luontoa. Se on kyllä oikeesti tosi oudosti tuo pömähti. Ei sitä kukaan syönytkään. Kyllä se haisee, voi joku mennä. Niin, 100 metriä taukopaikkaa. Alkaako sulla nälkä? Joo. Hyvä, tehdään ruokaa. Yes. Melkein. Almost there. Johanne syö. Eikö ironista? Sä ootat ruokaa, että sä pääset syömään, mutta sut syödään ennen sitä. Niin. On tääkin reilua. Retkiruoka, miltä maistuu? 5/5. Suolaa on aivan loistavasti ja tää kermasuus puskee aivan mahtavasti niin läpi täältä. Ja sitten niin sienet tuo tähän semmosen aivan mahtavaa. Ai saakeli, purii pohkeesta. Miltä tuntuu nyt? Ollaan puolivälissä suurin piirtein. Kuuma. Kyllä toi oikeesti toi 27-28 astetta, mitä tunne luvattiin ulos. Varmaan onkin niin. Vähän liikaa. On se vähän. On se. Loppusyksy, tai esimerkiksi syksy voisi olla ihan hyvä aika käydä vaeltaa. Olisi viileä, ei olisi niin paljon noita ötököitä. Sääsket ei olisi ongelma, koska niihin on myrkkyä. Mäkäriinkin on myrkkyä, mutta paarmat. No onneksi ei nyt hirveästi ainakaan mun päälle niinku laskeutuneet, ne vaan niinku oli ne eessä. Ne vaan pörrää siinä ja mulla se oli takareisistä jotkut. Pidetäänkö 15 minuutin paussi? Joo. Sitten haetaan vettä lisää ja jatketaan matkaa, niin vetää sit suorilta vaan sinne. Suorilta sitten vaan sinne Huttulomaan, niin päässään valmistautuu nukkumaan ja joo. Huomista varten. Niinpä.
siinä. Yösiä saavutettu. Siellä on jo joku. Vavaavi. Tai kopulta. Hei! Moi! Mahtuuko tänne muita? Täällä ei ole muuta komevaa. Niin. Joo. Sä oot nyt ekan päivän vaeltanut niin elämässäsi. Uskallatko enää vaeltaa ikinä? Tää on siinä ja siinä. Uskalla. Ensi kerran paremmalla repulla. Se on muuten ihan, joo, siinä on niinku kaksi tosi tärkeää on niinku reppu ja kengät. Niistä Molemmat meni vähän perseelle. No kengät ei niin pahasti. kerran nyt hyödyntää tuota autiotupaa. Siinä on tilaa ja kaikkea, niin Kerätään kotiinkin huomenna. Mutta kuuelta varmaan jos nousisi. kuvataan ylös 7 Kuvataan liikenteeseen. Mitäs sun jalat voi? No, tunnen rakkoni jokaisella askelmalla, mutta mitäpä pienistä. Joo, ollaan voiton puolella siinä. Ollaan voiton puolella ja rakot kuuluu tähän asiaan. Ei kuulu, ei hyötyy. Tunturille eka tunturille. Minä jotenkin kuvittelin, että tää viimeinen nousu, tiedätkö, että tätä olisi säästetty sille, että mä oon se rankin. Sille, että tähän sinä kuolet, jos kuolet. No niin kuin nyt kun katsoo, niin kuin on tultu tuolta, mennään tuonne, niin kyllä se nyt huomattavasti helpommalta tuntuu ja näyttää. Joo, kun me ollaan jo valmiiksi aika korkealla. 6 kilsaa vielä. Sitten ollaan perillä. Mut me ei mennä kyllä tohon suuntaan, me lähdetään tosta tonne Noitatunturille ja sinne on vielä kilsa. Tää on niinku tää finaaliosuus tässä meidän pätkässä niin sanotusti, koska tän jälkeen sit se on alamäkeä ja semmonen rauhallinen rullaus tonne päätepisteelle. Onks tää se kohta, missä se kannat minut reppuselästä ja mie huuan, että vähän lujempaa? Lujempaa vauhtia! Huipulla ollaan. Huipulla ollaan. High five. High five and high place. Ja viimeinen vitonen lähtee. Epa. Mitä? Täältä pitää alaskin tulla niinkö? Ei auta. Ei päästä muuten kotiin. Ei taida kuulla. Ei ihan. Alamäki, sehän on helppoa, kun ei tarvi Niin ja siltikin pääsee kuitenkin oikeaan suuntaan vaikka putoaisi.
Se on niinku viimeinen 100 tässä enää jäljellä. Kato nyt. Sä oot nyt niinku virallisesti saanut päätökseen sun ensimmäisen vaelluksen. Minä nautin siitä lopusta, mitä mulla on jäljellä. Voitettiin helle, voitettiin paarmat. Voitettiin itsemme. Kyllä. Mitäs tykkäsit? Tähän mahtavaa. Ensi vuonna uusiksi.